Ukkoluosto on yksi luoston tunnetuimmista retkikohteista ja erinomainen päiväretki myös perheille, joissa on vähän isompia lapsia. Me aloitimme matkan hotellin pihasta ja heti alkuun saatiin pieni pala Lapin taikaa. Pihassa seisoskeli poroja kaikessa rauhassa toivottamassa hyvää matkaa. Reitti Ukkoluoston huipulle on hyvin merkitty ja kulkee osittain portaissa. Nousu alkaa heti tuntua jaloissa, mutta reitti on selkeä ja turvallinen. Matkan varrella pääsee nauttimaan upeista metsämaisemista ja tunturin rauhasta. Noin puolivälissä matkaa on maisematupa, joka on täydellinen taukopaikka. Se on lasitettu näköalapaikka, josta avautuu laaja näkymä yli metsien ja tuntureiden. Päivällä siellä voi ihailla Lapin luontoa ja syksyisin ja talvisin paikka sopii erinomaisesti revontulien katseluun. Maisematuvasta löytyy myös WC, mikä on kätevä lisä etenkin pidemmälle retkelle. Omat juomat ja eväät kannattaa ottaa mukaan jo lähtiessä, sillä niitä ei voi ostaa tai täyttää matkan varrella. Kun jatkaa tuvalta ylöspäin, metsä alkaa harveta ja maisemat avautuvat joka askeleella enemmän. Huipulla odottaa näkymä koko luoston yli. Ukkoluoston huiputus on elämys, jossa yhdistyy luonto, liikunta ja Lapin hiljaisuus. Jos pidät retkistä, joista saa sekä hikeä että hyvää mieltä, tämä kannattaa lisätä omalle Lapin listalle. Jos tykkäät tämän kaltaisista luontovinkkeistä ja perhematkoista, tilaa kanava ja paina tykkäystä, niin et missaa meidän seuraavia seikkailuja. Voit lukea lisää meidän Lapin reissusta Matkamielessä blogista. Linkki artikkeliin löytyy videon kuvauksesta.